Eikö en Mä ammun teidät kyllä. Ai! Areekinto. Saas mä mennä siihen? Mä oon. Ei tänne pitää mennä. Ei, toi täytyy rakentaa tosta. Ei siis. Arjotana. Noin. Aika kiva tämmönen lelujuna. Mä hyppäsin kyytiin. Mä pääsin lelujunan kyytiin. Sä olit tässä. Muistaakseni tää kuvaa koko ajan tätä videoa. Kato, mä menen. Apua! Kato, mä oon ton päällä. Mä oon ton päällä. Nyt mä vaan kuolin, kun mä olin ton päällä. Hei, ole. Mene tonne! Joo, mennään sinne. Hei, mulla on R2D2. Ei se R2D2. On. Ei kun tää on D2R2. Eikö se on 3PO? Hei, väärä suunta. Nyt pitää mennä. Älä ammu mua. Ammu. Ai sä olit se, okei. Mä luulin, että... Sä tapoit mut, mulla meni 200 rahaa. Okei, nyt mennään. Tää on vähän vaikea taso, koska täällä koko ajan tulee... Tää on loppuu, koska meidän alus on tuolla. Ei oo täällä. Tulee... Tää on vähän vaikea taso. Ai! Hei, sinun pitäisi olla suojassa. Älä tapa mua! No joo, Vaatin nyt. Kato mitä sä teit mulla. Ei tuu. Mitä sä teit mulle? Muistaaksä, että tää on yhä kuvaa video? Hei, kato, tuossa on R2D2 kuva. Kato, näin. kun se on 3PO. 3PO siis. Mut mä oon 3PO. Mä hyppäisin päälle. Noniin. Ei. Mä haluan olla tää. Mä oon 3PO. 3PO. Ei, mulla ei oo muuta kuin jalka. Ja Mulla ei oo muuta kuin jalka. Kato nyt. ja sitten vielä käsi. Ei mulla oo kättä. Kato nyt mun. Aivan sulla on vielä pää. Niin, mun päätä ei saa irti. Ei ne paitsi jos tappasit vielä. Niin, mut sitten ei multa mene päätä irti. Mut itse sä meet osiksi. Tää et voi rakentaa, mä voin. Tää on hyvä tää. Niin, mitä väliin? Me ollaan ystäviä. Ja miten mä pääsen ton kyytiin? Eikö sun pitää... Ai niin, kun tosta täytyy kun tapa mut, kun mä en halua olla tällä lailla. Okei. Mä en tykkää olla tällä lailla. Moikka. Kiitti, älä nyt enää tapa mua. Mä menen tonne ja... mä menen tonne ylös, niin sun täytyy varmaan ottaa mut siitä kyytiin, koska mä en pysty Eikö hyppäämään. tässä on tuulea? Eikö, joo, sun pitää niinku, kun siinä kun tuulee, niin sit sun pitää niinku siihen mennä ja sit sä niinku hyppää tuolla. Hiljaa. Ei siihen sä. Mulla on täällä vaan. Sit sä niinku oot Hei, siellä. mä en pääse täältä pois, haloo tyyppi. Täällä on rahaa. Sun pitää kato niinku, Kato, sun pitää niinku sitten tulla sieltä. en mä pysty. Tuu mun ihan lähelle. Tuu ihan lähelle. Siihen. Nyt. Hei. Nyt! Nyt mä oon kiinni. Kato, oota. Tässä on niinku heitä sit sinne. Mut mitä mä teen nyt? No, anna kun minä haluan. Hei, saaks mä rakentaa? Tois on Oota! Älä. Sä veit multa yhden käden. Ante! Voinko mä tappaa nyt sen? Voit. Nyt tän jälkeen mun tapaa. Hei, tossa on rakennettavaa. Ei väärä Tässä on rakennettavaa. rakennettavaa. Hei, älä Niin. mene pois siitä! Suojelen sua. Okei. Vähän vaikee, kun täältä tulee kaikkia tyyppejä. Hei, mulla on vieläkin yksi käsi. Mulla on vieläkin yksi käsi, kaveri. Lopiko tapaukset? Tapon. Tää vieläkin menee YouTubeen. Ei tuu. No niin, ota. Otetaan uusi tän jälkeen.